Joo, erittäin hyvä tulopeli, hyvä valmistautuminen siihen ja saatiin hyvä startti eka erää. Ja, ja, se antoi sitten Ottulle hyvän suunnan meidän suhteen. Kaveri pääsi toisessa erässä sitten sen jälkeen pari nopeita salamamaalia siihen ja olisi ollut paikkaratko vielä kolme Ja ylivoimat siinä ei saatu sitten siinä sitä ratkaisua. Ja noin taitaa joukkue on tutoni. Niin tuota niin, niin ei luovuttanut ja vielä tuli huikea loppunäytelmä tuohon noin, että tota, ihan loistava mestiskamppailu, taas parasta mestisviidettä, mitä, mitä on nämä kärkikamppailut, on kyllä joka, joka ilta, ja, mutta on ylpeä poikien tekemisestä tänään ja, ja, ja tästä on hyvä jatkaa viikko, kova kolmen pelin viikko ja vieraskiertoita kaksi, vielä lähdetään Kouvolaan tuossa perjantaina, niin sitten on kotona lauantaina, niin tästä on hyvä jatkaa siihen. Meillä me viisti ihan päinvastoin. Sportti tuli hyvin, hyvin peli, niin me ei todellakaan tultu hyvin peliin. Et, et se mitä, mikä on meidän juttu, niin, niin tota, ei toiminut tänään, tänään voin sanoa, että tota, kun ihan hetki tai kyllä meidän, meidän tota, tapa pelata, tai mikä meidän tapa on pelata, niin, niin tota, kyllä se oli tänään ihan jotain muuta. aktiivinen pelitapa, mikä meillä on, niin, niin tuota, se vaatii, että jokainen viisikos tekee sen, sen työ, mikä, mikä, siihen pelitapaan kuuluu. Ja jos ei, jos ei tee, niin tulos on tietysti varsinkin, kun vastas on huippujoukkue, niin se kostautuu. Te, tehtiin ratkaisivi virhe, joista, joista, sportti rankasi. Ja tuota, tietysti kiitos täytyy antaa. Antaa tuosta loppuun, loppuun taistelus, mutta matka loppu kesken. Me herättiin taistelemaan vasta sitten, kun oltiin jo Ainakin osittain selällä ei ole ihan kokonaan. Et, et, tota, ei voi olla koskaan tyytyväinen, kun pistesarake näyttää nollaa pelin jälkeen. Et, et, tota, niin kuin mä sanoin, niin, niin, tota, meidän, meidän pelitapa ei tänään toiminut niin kuin sen kuuluu toimia ja sen takia me hävittiin.